Minirampin edulle rakensi rsparks.fi. Skeittikamat ohjelmaan saatiin Ponkesista. Grillissä kuumenevat Döner Harjun grillituotteet. Bisset Minille toimitti Olarin Panimo. Yhteistyössä mukana. Jokaisen skeittarin haave on rakentaa ramppi omalle takapihalleen. Harvalla on siihen mahdollisuuksia, sillä skeittarit ovat yleensä nuoria, persaukisia ja asuvat pienissä yksityisasunnoissa. Minä olen puolestaan keski-ikäinen, rivitalollinen ja takapihallinen perheenisä Espoosta, eli voin tehdä ihan mitä vaan, kunhan siihen on vaimon suostumus. Mä oon Edu Kääkettunen, räppäri, DJ, radiojuontaja, entinen ja nykyinen skeittari ja kutsun tänä kesänä takapihalleni jengiä skedeemään, grillaamaan, pämppäämään ja jauhamaan paskaa. Sillä tänä kesänä skedetään uudella Edun Minillä. Hyvät naiset ja herrat, suoraan ison omenan takapihalta, Edun Minillä. Tervetuloa Edun Minille, jossa lähdetään erikoisohjelmasarjaan nimeltä Dinosaurusten matkassa. Ja Dinosaurusten matkassa ohjelmaosiossa paneudutaan 80-luvun lopun ja 90-luvun alun skeittimeininkiin Hesassa, Stadissa, eli Suomessa. Ja tänään olemme saaneet tänne miehen, jonka perhe, jos näin voidaan sanoa, teki ison työn tai osatyön sille, että skeittaus oli heti 80-luvun lopulla kiinnostavaa ja alan tuotteistoa sai Amerikasta muutakin kuin vain ehkä kahta merkkiä. Ja tämän miehen nimi on Tumppi Vatanen ja hänen perheensä Jukka Vatasen ja johdolla ja Miika Vatasen avustamana. Toivat Povel Peraltaa, joka oli 80-luvun lopun skeittihittimerkki, ja myös Dogtownia. Ja Zorlak. Ja Zorlakia vittu, tietenkin. Sitä ei voi ikinä unohtaa. Ja Zorlakia tietenkin muistetaan erittäin oudoista shapeista, todella. Eli muodoista käykää tsekkaamassa ehkäpä Pinterestin puolella, niin voitte käydä ihailemassa. Nykypäivänä. Mutta hei, ensiksi alkuun, moni yli 40-vuotias skeittaja muistaa Tumppi Vatasen erittäin hyvin, joten otetaan alkuun kuulumiset. Tumppi Vatanen, mitä kuuluu vuonna 2019? No, nyt on vähän hiljaisempaa, mutta ollaan pantu niin kuin jälkipolvi hommiin, että se on aina hyvä. Mä diikkaan, niin kuin, että homma jatkuu. Eli tarkoittaako sitä sitä, niin kuin, että sulla on lapsia ja he harrastavat rullalautailua? No, näin on nyt päässyt käymään. No, tämä on oikeasti ihan mahtavaa, koska itsekin olen niitä isiä ja kun ollaan suunnilleen samaa ikäluokkaa, niin olen sitä mieltä, että mieluummin lapset lähipuistoon skeittaamaan, koska se on huomattavasti halvempaa kuin lähteä tällaisiin kokoomusmaisiin lajeihin, niin kuin jääkiekkoja, maksaa järjettömiä harrastusmaksuja joka kuukausi. Eli jos puhutaan nykypäivän budjeteista, niin, että jos mietitään vaikka niin entisaikaa, silloin, jolloin niin, way back. 1200 markkaa maksoi hyvä niin, skeittikompliitti, niin uskoisin, että siellä 1200 markalla oltaisiin varmasti pyöritetty jääkiekkoharrastusta noin puolen vuoden verran, mitä veikkaat? Jotain tollasta. Mutta nykypäivässä taas peli on käytynyt päälaelleen, eli skeittikompliitin saa noin 200 eurolla, varmaan halvemmallakin, jos ottaa tällaisen valmis kompliitin. Ja kun mietitään taas esimerkiksi jääkiekon kuukausimaksu, niin saattaa olla 350 euroa per kuukaudessa. Tämä on aika mielenkiintoinen niin kuin statistiikka. No, mä oon edelleen niin kuin sitä mieltä, että niin kuin dekki alle ja pojat puistoon. Tai tytöt myös. Me olemme siis samalla linjoilla tässä asiassa. Sen takia me siirrymme eteenpäin ja lähdemme käymään läpi, miten perheyrityksenne oikein syntyi. Se siis sijaitsi Eirassa. Huvilahdolla. Ehkäpä voidaankaan sanoa idyllisimmällä suomalaisella kadulla. Helsingin Eirassa lähellä keskustaa, Huvilakatu 10. Joo. Ja nimenomaan huvittavin siitä onkin. Kellarikerroksessa. Jep. Mitä tämä koko yritys sai aikaan? No, yritys lähti tavallaan niin kuin silleen, että mä sain skeitin, kun mä olin 6 mutsilta.
Mutsi muutti jenkkeihin. Käykää avaa joku ovi, frendi on tuolla. No. Mutsi muutti nykkiin, lähti vittuun, mutsi faja eros. Ja mutsi antoi mulle skede. Mm. Ja sit se skede pöllittiin. Okei. Okay. Niin mulle jäi semmonen joku, tiedätkö, kaipuu. Mm. Whatever. Mutta niinku siitä se tavallaan sit lähti ja sitten tuli Leonardo kauppa Korkeavuoren kadulle niinku Johanneksen kirkkoon vastapäätä, niin fucking way back. Mm. Mä muistan tämän kyllä. Niin, ja tota, siitä se tavallaan sit niinku lähti, että mä vedin eka yksin ja tota, tuli noin friendit ja sitähän se vittu lähti ihan hanskasta. Mitkä oli niitä syitä niinku itelles, että tota, kun aloitit skeittauksen? Mä en ole kertonut tässä ohjelmassa vielä. Mulla oli ehdottomasti se, että mun paras kaveri, hänen siskonsa toi tollasen niinku valmis rullalaudan, sanotaan, että aika perus niinku Turbo 2 vuonna 87, ja sillä opeteltiin sahaa ennen kuin edes tiedettiin, mikä oli, ja tähän meininkin oli pakko päästä mukaan, ja näinpä itsekin sain laudan. Mutta Tuppi Vatanen, kerro, mikä on sun tarina, niinku, että miten pääsit skeittauksen saloihin? No siis, let's cut the bullshit, niinku, että se salat aukesi silloin, kun Armani teki se Ollie. Se on niinku, siitä ei pääse mihinkään. Niin se vaan niinku menee. Eli tässä on niinku mutsis tuoma niinku lautaallisena niinku pieni alkusysäys, mutta se niinku selkeä, että pääsit todellakin salaihin, eli bonelesseihin ja G-turneihin kiinni, niin oliko niin. Se silloin, kun Arman rupesi rippaa? No, Arman rippasi, sitten meidän kaikki muutkin piti rupea rippaa. Mitä tota, tämä voidaan ottaa, kun Armanista on vielä puhuttu tässä ohjelmassa? Pitäisi saada kyllä ehdottomasti Arman vieraaksi, mutta niinku monille, niinku sanotaan näin, että nuorethan siinä vaiheessa, kun Matti Nykänen lauloi, niin he eivät voineet edes kuvitella, että Matti Nykänen on joskus ollut suuri mäkihyppäjä. He tunsivat hänet laulajana. Mutta harva nuorista tietää sen, että Arman Alizade televisioon kesto, oma kestopoika. Kestonaama on ollut niinku todella kova skeittää. Voidaan niin. Sanoa niinku top 5 skedejä Suomessa jossain vaiheessa. Joo. Mitä muistaa Armanit noista ajoista? Armani veti ehkä maailman paskimmilla dekeillä ikinä. Eli statumeen. Statumeen. Se on, no can do. Mutta niin kuin, hyvä, että veti. Koska statumi on nykyään ihan vitu deep juttu. Panolle terveisiä. Te toitte tosiaan siis Povel Peralta merkkiä maahan, mikä oli siis 80-luvun lopulla, sanotaan, että vuodesta 88-89 huudelle, ehkä Amerikassa, Suomessa tietenkin kehitys tuli vähän jäljessä, eli me oltiin varmaan niin kuin puoli vuotta, ehkä vuodenkin jäljessä. Yhden sesongin, niin. Sanotaan niin. Mutta Poveli oli johtava merkki, ja voidaan kai sanoa, että niin kuin jossain vaiheessa Helsingissä, kun täällä oli sellaista 250-300 skeittaajaa, 80-luvun lopulla, niin mä veikkaan, että sadal oli ehkä Povelin dekki. Ainakin. Mikä oli se, tota, se sykäys, tai mitä sä oot tutustunut niin kuin Povel Peralta nimiseen niin kuin, tota, skeittivalmistajan? No, se on niin kuin vittu kukkohovi, Jooni. Okei. Okay. That's it. Se oli Skate Systems duunissa. Vittu, oikeasti joku 3-4 tuntia päivässä vaan tsigattiin sitä vitun videoa. Niin. For real. Mm. Silleen niinku käytiin spadul ja sit taas mentiin taas töllöttää. Future primitive. Silleen niinku waaah. Ja sit tuli aina uusia leffoja. Sit tuli tota Searching for Animal Chin. Joo, no sehän on ihan vittu legenda gamaa silleen. Totta. Ja tietenkin tota unohtamatta Public Domainia ja Band Thisin ensi iltaa, niin. Jolloin siis Steve Size, Ray Barbie ja heidän kiertoamanagerinsa, joka osasi kuitenkin vetää ramppiinkin vähän, en muista Duden nimeä, niin tuli tota, tuonne Ruoholahden skateparkkiin, psykoskateparkkiin. Kyllä. Ja tota, miten tämä, tai tällaista asiaa niin kuin ennen internet kautta, niin miten tällaisia niin kuin staroja hoidettiin Suomeen? No se oli se vittu puhelin ja faksi, että oli se niin kuin meininki, että se oli vaan niinku, että kuka tulee. Pääsee, että joku tulee. Onko sulla jotain hyvää tarinaa, kun suomalainen mongertaa puhelimeen silleen, että hey, you wanna come to Helsinki Skateboard, demo. Mulla on, mutta en mä nyt meinaa tässä siis todellakin. Me voidaan sen jälkeen ottaa sit keventävä tarina siitä, mitä sun friendi teki sille uudelle betonihyndälle. Jompikumpi story. Tumpi Vatanen, valitse nyt. No... Kerro joku hyvä story. Mun mielestä on, niin kuin, tästä näistä ajoista on 30 vuotta. Tämä on niin historia meininki, niin mun mielestä on hyvä aina painottaa. Äijä painostaa. Joo, todellakin. Diippi. Mutta kyllä äijä, sulla on kuitenkin hyvä niin kuin itseironia. Sä, tiedätkö, niin kuin,
No. Sä oot voittaja parin tunnin päästä, että kun sä oot niinku tän läpän really? Kertoa, niinku, että hyvä. Okei, okay, chilu. No niin, no. Chilu. Sä oot ainoa jäbä, joka oot ikinä syöksynyt sementtiin. Et jos löytyy äijii, jotka syöksyy sementtiin, niin tänne päin kiitos. Kerro tarkemmin. No, Chilberi Aku veti, kaikki tietää kuja, tai siis niin, jotka tietää kujan, tietää kuja. Niin, kujalla Chilu duunas oikeesti sementistä hyppyrampin, mutta se ei jaksanut bostaa, että se kuivuu. Ja vittu dude, se on niinku, that's the shit. Se vittu se on! Toi on kyllä paras. Oikeasti Chilbergille terveys. Jos haluatte ostaa hyviä puukkoja, ottakaa ehdottomasti yhteyttä Aku Kihlberg. Kaikki tietää niin kuin Foghorni. Joo, ehdottomasti. Niin. Foghornille ripit todellakin, mutta niin kuin, tää on tää oikeasti tää diili, mistä sumutorvi tulee. He käydään heinäkuun puolessa välissä käytyjen Hellridien parhaita paloja tsekkaamassa tähän väliin. Otetaan tumpikaa pieni huili, palataan kohta asiaan. Aika kingi, että olette järkännyt tähän mestaan tämän Hellridin spotin, koska tämä oli ehkä sellainen spotti, mitä kaikki on ajatellut, että näyttäisi kivalta skedetä, mutta ei pyykeä skedeä. Pyykeä näitä skeittaa. Täällä on tänään tehty ihan himmeet juttuja, niin Kevin Paikki ja norjalainen kumpi pisti tuohon yhteen kaempaan aika kova jutu päälle. Niin, mutta siis tää oli taas vanha maallikko, joka luulee tietävänsä jotain lajista, niin on silleen, ei tiedä mitään. Niin, ei tiedä todellakaan mitään, mutta kyllähän noin nyt vähän tollasii röpelöisiä on noin hyvin on, kyllä se vaatii isot renkaat silleen, jos haluat noin skeittaa, niin silleen. Hei, kaikki tietää Hellridin tapahtuma, mutta oikeesti kaikki ei tiedä ihan tarkalleen, että ketähän Hellridin tapahtuman takana? Tapahtuman takana on Suomen Rulotaliitto ja Herrat Collective ry, eli paikallinen helsinkiläinen skeidaseura. Joo. Okay. Onko äijä niinku yksi the main man? Mä oon yksi niistä main man, Samu Karvanen on toinen ja sit on iso lauma, näitä auttavia käsiä, jotka on niinku mahdollistanut tämänkin spotin tässä. Ilman auttavia käsiä ei olisi tapahtunut mitään. Mitä paskaa te olitte syöttämässä MTV3 aamu-uutisissa? Vittu, kello 8 aamu, hei. Just herännyt. Siellä vaan silleen, mä veikkaan, että edellisen kerran, kun siellä on ollut joku trasherin huppari päällä, se on luultavasti ollut joku suomalainen artisti, joka ei tajua skeneyksestä mitään. Luultavasti. Hei Paukkunen, milloin tulet kertomaan Edun Minille, että mitä Suomen Rullalautaliiton toiminnassa tapahtuu tulevina vuosina? En ole nähnyt kutsua vielä. Kyllä tulee kutsu. Tää on todellakin kutsu. Sovitaan, katsotaan kalenterin vanhuksen. Enis, mitäs toi eka obstikkeli, oliks vähän liikaa? Oli se silleen liikaa, eilen meni nilkka. Eikö toissa päivä vähän? Sille mulla liikaa, mitä se varmaan oli. Ei, mä jotenkin ainakin kuvaajalle tosi hankalaa silleen, että verrataan sitä niin kuin, tiedätkö, yhtä superklippiä. Vaikka se teidän kanssa ei aina ole niin. Hei, milloin Edu Minille? Heti kun kerkeä. Milloin se on? Sitten kun kerran. Hauskaa Hellridea. Kiitos. Edun Minillä ohjelmasarjassa Dinosaurusten matkassa Tumpi Vatasen kanssa käydään läpi 80-luvun lopun ja 90-luvun alun, ehkä enemmänkin 80-luvun lopun, skeittimeininkiä Helsingissä, ja Stadissa, Hesassa. No mä en tiedä oikeasti silloin, kun ei ollut mitään internetkontakteja. Ei ollut mitään muuta. Ei oikein tiennyt, että mitä tuolla niin kuin muilla paikkakunnilla oikeasti tapahtuu. Että se kuitenkin tähän se meininki, niin jotkut Helsingin lähiöt, jotkut Espoon lähiöt. Mä veikkaan, että oli paljon myös lähiöitä, missä ei ollut skeittaajia siihen aikaan ollenkaan. Että myös aika paljon riippui, niin kuin, että niin kuin frendeistä ja lähiön tyypeistä, että minkälaisia olosuhteissa se synnyt. Jos kerrotaan lähiöstä, jossa me asumme nyt, jonne kusipään naapurit ovat muuttaneet. Eli Espoon Olari. Espoon Olari on tunnetusti lähiö, missä kaikki natsit ja skeittausta vihaneet ovat ylipäänsä saaneet turpaansa. Eivät ole ehkä saaneet ikinä pillua, jos eivät ole kuunnelleet NWA:ta tai osanneet neljää dekkiä. Pillu ja turpaan on eri asia.
Mutta tämä sama meininki on varmaan ollut myös tota Punavuoresta. Eikö äijät ollut... Mä en ole vittu ikinä. Vittu, mä oon Ulonlinnasta. Sorry. Fakto Punavuori, vittu. Fuck em all. Hei, tota... mitä oli tuossa niinku 90-luvun, tai 80-luvun lopun ja 90-luvun alussa? Äijäkin alkoi olla sellainen... Äijäkin alkoi olla siiä, että kävit niinku paikallisissa baareissa. Niin tota, saiko skeittaajat silloin niinku helpommin tuheroon? Sai. Saiko? Sai. Koska jotenkin tuntui silleen, niin kuin, että jossain vaiheessa... Tai niin kuin... mä ainakin sain. Niin. Eli sä oot ollut niin kuin jonkinlainen skeitti-ikoni. Oot sä ollut? Joo. No mutta eikö sä äijä ole? Mutta siis äijähän on ollut. Siis mietin nyt oikeasti, mä oon ostanut mun ensimmäiset niin kuin brändi... Ihan vitun naiviin, mutta joo. Kuulikaa tätä läppää. Mä oon ostanut mun ensimmäiset brändirenkaat Tumppi Vataselta. Hän on ollut tiskin takana pimeässä Huvilakatu 10 kellarikerroksessa. Mun on pitänyt niin kuin lähteä ostaa Santa Cruzin bulletteja. 95. Ei 97 missään nimessä. Mä päädyin City Hobbyin, niin mua kuumottaa joku tämän näköinen jäbä siellä tiskin takana ja pakottaa mut ostaa. Nimenomaan niin pakottaa. 97 Ratbonesit, niinku leveet, ehkä 60 milliset, vähän tota leveämmät. Mä oon ihan silleen... Mitä sä niin hakee? 62 bulletteja? Vai 60 bulletteja, mutta siis läpänimi oli se, että äijä myy mulle hyvät renkaat. Eli siinä vaiheessa, kun jengi dikka slaidaa alamäkiin, niin 97 saippua renkaat oli ihan niinku mahtavat. Jos mä saisin nyt niinku 60 milliset Ratbonesin renkaat, niin mä lähtisin niinku kruosat mieleen. Vittu, mäkin olisin ihan munäpidässä. Niin. Hei, kerro, onko sulla jäänyt näitä mitään tällaisia niinku uniikki Povelin staffeja, niin jäänyt jonnekin tätä varastoa, mitä sä vaan niinku säilytät? Joo. Niin. Onko? Onko? Hei, voidaanko me tulla tuota? Ette voi. Eikö? Et todellakaan, vittu, ei käy. Ei, ei napise. Mun mielestä olisi hienoa, että voitaisiin tulla tuota Edun Minillä ohjelma-osiossa dinosaurusten matkassa käydä niin kuin tonkimassa dinosaurusten tavaroita. Fuck you, vittu. Yeah, for real. Ei siellä mitään. Niin kuin, siellä on parit golvingit ja... Mutta ei mitään, niin kuin, teetkö, niin plankkodekkejä? Nippudekkejä. Okei, okay. Mutta ne onko hienoa? Lään se etupäässä. Mulla on tota frendi Philadelphiassa, joka tota pääasiallisesti ostanut niinku levyjä, kasetteja ja CD. Totta kai kaikkea muut krääsää, mutta mä kerron sille jossain vaiheessa tää niinku Skede Game, että jos sä löydät niinku hyvän kompliitin 80-luvun loput, 90-luvun alussa, niin siis osta hyvä kuntoinen tonni helposti. Niin. Ja nyt tulee aina kuvia kerran kuukaudessa. Oh, onks hyvä, jos mä oon silleen vaan, että ei, mitkä trukit. Yeah. Et pakko olla indit, ehkä Jagged Thunderit. Mut... Indit on ihan homoja hommaa. Mike! Terveisiä. Hei, te olitte myös niin kuin City Hobby, vaikka oli kauppa, niin te olitte myös niin kuin tiimi. Me oltiin vittu tuimin tiimi. Mä muistan, että teillä oli sellainen niin kuin katalogi, minkä yksi frendi... Ihan legendi. Valokopioi mulle. Mä muistan, niin kuin Olli Klemetti taisi olla, niin kuin, oliko se tiimin Olli ja Monster? Ei, kun se oli Panu Piila. Panu Piila oli Olli ja Monster. Kuka oli se tiimin ramppikundi? Ode. Mykkäsen Ode. Terveisiä. Ode Mykkänen muuten. Pitäisi saada tänne, asun varsin. Kuulempia jäbiä, mitä löytyy. Totta. Mutta joo, hei, siihen aikaan, kun toi ei ollut mitään liittoja. Ja oli ihan, Skede-liitto. Oliko Skede-liitto? Oli, vittu. Okay, statumeäijät piti. Okei. Okay. Kuka on ollut liitos? Niin. Mut esimerkiksi näitä niinku 80-luvun lopun niinku Euroopan mestaruus skeittimatkoja. Mietitään, pakko antaa jotain tarinaa, koska mietitään Praha, 87 vai 88, kun te olette ollut siellä, niin se on ollut kuitenkin rautaesiripun alla jonkun verran. Se oli. Ja itse kun näin videomateriaalia, edesmenneen isoiseni VHS-videon nauhoittamaa materiaalia, niin muistan vaan sen, että niinku tsekkoslovakialaisia. Silloinhan ei ollut niin kuin vaan me oltiin Tsekkoslovakiassa. Niin. Eli tsekkoslovakialaisilla jäbillä oli vielä ehkä niin kuin, tiedätkö, trackerin paidat ja kunnon laitteet, mutta kun tuli, tiedätkö, Neuvosto-Venäjältä, tuli joku jäbä, niin silloin oli, tiedätkö, niin kuin Latvia-paita, missä oli tehty tuohon omasena niin kuin reikä. Ja sitten, tiedätkö, ne pujotteli siellä jotain, heilutteli lanneet. Että niin kuin street-skedeys ei ollut niin kuin poppimeininki siellä. Sehän mun mielestä olikin just niin vitu siistiä, kun Kukkohvikaa päästiin tonteille. Mm. Niin siellä vittu äijät hyppii niinku korkeushyppyy. Joo, totta. Silleen niinku WTF nimimerkillä, että okei, tultiin skaboihin. Eli niinku suomalaiset, vaikka puhutaan niinku 80-luvun lopussa, niin suomalaiset pystyy ilmeisesti niinku jollain tavalla niinku naureskelemaan tollaselle meiningille. Et me ei oltu ehkä niin sloboja, mitä kaikki luulee. Ei, kun siis se siinä onkin se juttu, että kun jengi kelaa, että me oltiin sloboja, mutta ei me oltu. Mut pakko me oltiin niinku vittu oikeesti silleen niinku... sesongin päässä.
Mutta pakko sanoa, että ilman niinku sun kaltaisia tyyppejä, tai esimerkiksi Joni Kukkoven kaltaisia tyyppejä, joka nähdään jatkojaksoissa. Maybe. Jatkojaksoissa muutaman viikon kulttua. Kyllä. Edu Minillä ohjelmasarjassa. Niin jos tällaisia tyyppejä olisi ollut, niin kuka sitä kulttuuria olisi vienyt eteenpäin? Et niinku, et oikeasti nöyrä kiitos kaikkien jo melkein 50-vuotiaiden entisten skeittaajien puolesta, että olette tehneet jonkinlaista pohjaduunia täällä. No. Haluatko jonkun arvon mitallin? Mä haluaisin vaikka turpaa. Hei. Nyt heitäkää kamaa. Löytyis mitä, ei löydy. Onko jotain näitä, tai nyt kun mentiin tuonne, niin että suomalaiset lähtee niin skeittiskaboihin, niin ollaan ehkä 18, jotkut vähän alle. Tomi Toiminen, joka myös nähdään ehkä näissä niin Brontosaurus-jaksoissa, niin pärjäskin vielä ihan hyvin. Niin mitä muistoa? Pakko nyt jotain storya kuulla, että mitä siellä tapahtui? Mitä muistoi? Vittu huhhuh. Pivo meni. Klementti on nyt niin kuin dead, mutta Olli hoiti silleen aika, me oltiin rajalla. Mm. Niin kuin sit Olli veti jotkut. Sitten me oltiin Itä-Berliinin asemalla. Niin. Me oltiin Itä-Berliinin asemalla. Se vittu koko vittu asema on silleen vittu ihan darkki. For real. Ihan darkki. Ja sit vittu Olli rupee heittää pulloja sieltä junaikkunasta silleen kuin fuck off. Sit me ollaan silleen niin kuin ikä on ollut joku 14. Ei, kun äijät tuli vittu aakoitten kanssa. Nyt te lähette. Sit me oltiin silleen niin kuin squeak squeak. Vittu. Ihan silleen lapsina siellä vittu. Sitten joku, en mä tiedä kuka se oli, varmaan Joni, hoiti taas hommat himaa. Vitu kävi heittää, että niinku, et, come on äijät, että toi on meidän Klementti, että toi on vähän tommonen. Rauha Olli Klementin sielulle. Pakko sanoa, että jos joku omas aggressiivisen street style skateboarding tyylin, niin jossa oli aina katsomista jossain. Ja oikeasti Klementti oli myös sellainen jäbä, että se oli niinku koko ajan laudan päällä. Että se harvemmin niinku kaatuilu. Hänessä oli niinku sitä jotain. Sama pätee myös graffitimaalaukseen. Kyllä. Mulle Olli on niinku, okei, no siis mä tunnen Olli niin kauan kuin Olli on ollut elossa. Mm. Et me ollaan niinku silleen perhetuttui. Mutta niinku, Olli on aina ollut se niinku periksi antamaton. Ketä suomalaisia skedejä, ja otetaan siellä perään myös ulkomaalaisia skedejä, ketä on ollut sun niinku ikuisia suosikkeja? No, ikuisia niinku forever suosikki on tietysti Jay, mutta niinku kaikkein kovin jätkä on Lance. Lance on niinku vittu se on. Tsekkaat sä edelleenkin tuota Bandisin, Lance Mountainin, Own ja Neil Blender, joka oli myös aika velikulta. Niin Neil on myös klippi. Tiukka jätkä, koska niinku, vittuut niin äijillä on niinku styleja. Ne. On niinku joku kaba. Kaba on niinku vittu mun mielestä niinku törkeen kova. Ne pitäis saada Harri Kirvesniemen kanssa yhteishaastattelut. Se olis mun joo. Se on mun, vittu toi ois jees. Kaks todellista lehdää. Harri Kirvesniemen ihan vittu kaballero. Joo, niinku, en mä tiedä, niinku, elää silleen niinku, mikä kovin jätkä on ikinä ollut. Mm. Tai, mulle se ei ollut ikinä niinku tärkeä, että ollaan niinku paras tai whatever, vaan siis se, että niinku, et vedetään, että on siistiä. Ja sen takia mä niinku dikkaan Länsistä, koska Läns on niinku aina ollut sille monen jätkä, että et niinku, et ihan vittu sama, niinku vedetään. Mm, totta. Ja se niinku, hei, tähän mun pitää sanoa, Timo Järvinen, vedä millä vedät, kunhan vedät. Timppa Järvinen kuuluu myös äijän osastoon, eli se oli Yrjönkadun Skate Systemsissä duunissa, joka oli myös ehkä ala-aste, yläaste ikäisille kavereille, jonkinlainen mörkötiskin takana. Oli, jos halusit ostaa Kendallin, sait Alvar Reateguin. Todellakin, näin se homma meni, mutta sä kävit hakemaan ne renkaat, sama diili. Niin. Muista ehkä, että kävi hakemaan dekinkin. Mennään Amerikkaan, koska Davo Uki, a.k.a. Sellas, Jukka Salmi, Putte. You know Putte Park? I do. You know Putte Park? I do. Yes. Very good skate park. Yeah, he knew how to do backside flip ollie, for real. Really? Yeah. He went all the way to San Diego. Bro. To be the one of the first amateur skateboarders from Finland going to the San Diego, California with his buddy, the Golving team manager, Ossie Alvarez, who was a pretty good friend of G.G. Allen. He was a good friend of G.G. Allen. Really? Yes, for sure. Okay. Now we're going to see the skateboarding secrets of Davo Uki. Mä olin joskus aikoinaan cleanin tiimimanageri, johtuen siitä, että
se oli tavallaan mun perustama lafka siinä Kailin kanssa. Ja sitten Kaili oli sellainen dude, joka oli rikkaa faijan niin kuin Vesa. Ja se, eli, ja se oli tosi arka. Se eli ikuisessa kidnappauksen pelossa. Ja mä en tiedä, mitä se faija niin kuin teki ja seläkseen. Se oli sellainen mysteeri, mutta ei selkeästikään ollut puhtailla vesillä. Mutta joka tapauksessa mä olin ja tiimimanageri siinä heilumassa. Ja sitten mä keksin sellaisen idean, että amatööriäkin pitää saada palkkaa. Ja sitten oli vielä ekonomisesti hyvä siihen nähdä, että mä olin ainoa maksettu amatööri siihen aikaan. Mentiin tää edellä mainittu Kailin kanssa San Franciscoon. Se ei jotenkin sopinut sinne. Mä sovin. Me oltiin Keltsi ja RBL Possen kanssa Habba Hideoutilla polttaa jotain, mitä ei kannata. Alphonse Rolls. Lahjakas optimisti. Edu Minillä dinosaurusten matkassa yritetään saada jonkinlaista brainstormia isommalla porukalla. Joni Kukkohov vielä Marssi liittynyt seuraan. Ja Tumppi tietenkin. Niin kuin kaikki äsken näkivät. Hei, kertokaa Davosta jotain hyviä juttuja. mä en kehtaa kertaa. Kerro. En. No, mä tunnen Davoa aika pitkältä ajalta. Mä olin siihen aikaan psykos duunissa kassan takana. Ja Jukka nimellä silloin tunnettiin kaveri, niin se tuli sitten mutsinsa kanssa aina mestoille ostaa dekki. Sitten Pirjo. Joo, bondattiin kyllä hyvin, mutta se oli, muistan vaan, että Davan Mucci oli kanssa tosi jotenkin sydämellinen tyyppi, että se oli jotenkin tosi messissä. Aina jos me mentiin johonkin, paras niin soitteli aina, että niin onhan kaikki hyvin ja onhan Jukka nyt syönyt. Mutta pakko sanoa, niin kuin, että silloin kun Ukki on käynyt visitoimassa niin teidän vanhempia, jolla on Lahdessa, niin se edelleenkin muistelee lämmöllä niin sun vanhempia. Joo, aika hauskaa. For real. Ja näitä oikeasti, jos kelataan, niin näitä tällaisia niin skeittipiirissä tällaisia vanhempia yhteyksiä on huomattavasti paljon vähemmän kuin esimerkiksi jossain futiksessa tai lätkässä, missä joutuu bondaamaan. Tiedätkö, niin kaikkien kyytiä ja muiden bondata, osat. Me ei bondata, me vedetään. Mutta hei Tumppi, sulla on kanssa varmaan Ukista jotain hyvin. No. Te olette myös niin kuin NS niin eri koulukuntaa kuin voitte vaan olla. Sori Ukki. Muistat silloin jäähallissa, kun jäbä veti sitä flättiä. Putte? Flättiputte? Did you know? Ukki. Selvitetään metää sitten seuraavalla keikkareissulla. Hei, kombaaja, eli kompassi, Kaivopuiston ja Merikadun huudella. Kyllä. Varmaan niinku yksi klassisimpia tällaisia niinku 80-luvun lopun skeittispotteja, jotka sai niinku oikein lempinimeä. Olisiko Marssille jotain? Sun on pakko sanoa joku niinku rakkain kombaaja-muisto. No, siellä me nähtiin aina. Skeiden illan jälkeen tai päivän jälkeen, niin siellä me törmättiin aina yleensä. Se oli mestä, missä vedettiin viimeiset trikit. Ja... Eikö se ollut se mestä, mihin mentiin tekemään ne kunnon trikit? Niin, viimeiset. Ja kyllä, sitten sinne jengi tuli niin kuin maalta ja mannuut, niin kuin, että se oli kokoontumismesta. Ja sitten siellä oli ihan sellainen niin kuin, tavallaan rantameininki, että välillä roudattiin hyppyramppi siihen rantaan ja sitten hypittiin mereen lautojen kanssa. Ja... Oikeasti? Joo, vittu se oli cool. Ihan niin kuin sellainen beach-meininki, mutta että se tosiaan oli, että... Että tosi aikaisemmin sanoin hyllyllä, että siihen aikaan oli tosi territoriaalista meininkiä. Että oli tosi niinku reviirit jäi tosta jengiä. Ja Kombasa-jengi oli oma ja koko se niinku kantakaupungin jengi oli oma. Sitten kaikki, jotka tuli ulkopuolelta, niin piti tietyllä tapaa niinku ensin osoittaa arvonsa ennen kuin pääsit hengaamaan. Toi on ihan ikävä, kyllä toi on totta. Niin, mutta sit jos niinku osoittautui hyväksi jääbäksi, niin sitten kyllä otettiin niinku omaksi. Et samalla lailla, että vaikka niinku Olaristakin tuli, me katsottiin, että olette ihan tiedä. Ihan junnoi. Ihan niin spede. Se oli kuitenkin hyvä meno ja todettiin, että olette kaikki enemmän ja vähemmän sekopäitä. Niin tervetuloa. Nimenomaan. Hullun tunteet. Joo. Kauan Tumppi viettänyt kombaisalla elämästä? Vittu liikaa. Siellä on pussailtu ja... Nussittu ja... Huhhuh, kova. Vedä... Mitä vittuu? Jengi lähtee menee. Siellä on nussittu ja juotu. Ja... Siellä juotiin. No, siellä alkoholia ja siellä nurmikolla. You know. Todellakin. Poikien juttui. Siis... Ei kun siis kompassi on kuitenkin semmonen niinku oikeesti mulle niinku pyhä. Eikö siinä ole jotain aseteltu, jotain niin kuin fillaritelineitä tai jotain sillä, että se blokkaa vähän niitä kurbeja, vaikka ne kurbitkaan nyt ihan mitään mestarillisia on? Joo, mutta äkkiä ne sieltä vedettiin. Ei kestänyt kauan. Kalasteltiin sieltä satama-altaasta sitten. Nyt kun tässä on vanhoja niin kuin veteraaneja paikalla, jotka on niin kuin
niin kuin nähnyt tätä meininkiä alusta lähtien, niin puhutaan noista niin kuin demoista, jotka oli ennen suuressa arvossa, sillä niin kuin 80-luvun lopulla ja 90-luvun alussa, kun ulkomaalaisia skedejiä tuotiin Suomeen, niin se oli niin kuin oikeasti jouluaatto. Ron Chatman, Mark Gonzalez, Mike Valeli, Jason Lee, Mylläni, Rodney Mullen, Mark Gator Rogowski, Ken Park, Christian Hosoi. Christian Hosoi oli todellakin. Joe Johnson oli mukana, Nyassa Juans, One Way Sponsors. Jäpä muistaa vielä. No, siis keikko todellakin. Kertokaa, missä näissä demoissa teistä jompikumpi on ehkä ollut vastuussa? Mä olin siis, mehän Psykossa, se oli ihan meidän, niin kuin, meidän markkinointijuttu, että me tuotiin näitä tyyppejä ja tosiaan Vision, meillä oli silloin Visionin maahantuonti ja sitten sen jälkeen meille tuli sitten World Industries ja Blindit tuli, jolloin sitten niin kuin, ensin tuli Gator ja Joe Johnson ja sitten tuli Bill Danforth kävi jossain vaiheessa, mutta et sitten sen jälkeen kun Valeli ja Jason Lee tuli, niin se oli mun mielestä jotenkin sellainen virstanpylväs, mikä muutti niin kuin Suomen skedeskenen aika lailla. Jengi tajusi, että niin kuin, tuolin yli voi hyppää Olliin. Että. Joo, toi on just se kohta, milloin mä olin kusipää. Seuraavassa Edun Minillä jaksossa me otamme vieraaksi nimenomaan Joni Kukkohoven, joka on 90-luvun alun skeitti-ikoni, ja häneltä irtoaa varmasti sellaista läppää, mitä muilta ei löydy. Kiitoksia tämänkertaisesta jaksosta ja palataan asiaan ensi kerralla. Moi! Joo, musta silloin, kun mä toin niitä vitu.